Puolestaan hyvä vaihe kotijoukkueella. Ainakin hetken aikaa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Hietanen Kalliola ja peli on 1-0. Joonas Kalliola iskee paluukiekosta alakulmaan. Ottelua pelattu 3-12. Ja Jukurit siirtyy 1-0 kotijohtoon. Ja nämä ovat tärkeitä avausmaaleja mikkeliläisille, jotka ovat olleet vaikeuksissa, kun ovat joutuneet takaajajan asemaan. Joonas Kalliolalle kauden ensimmäinen maali ja ylipäätään ensimmäinen piste. Jukurit johtaa. Sitten maalin takana Saukko jää hieman vaikeuksiin. Sund pistää kumpulaista laitaa kiinni. Pientä tökkimistä Flinkin ja Poborazniak. Oho, sitten nousee kyynärpää. Markku Flinkin kyynärpää nousee siinä sen verran Sam Poborazniakin kasvoihin, että aivan vierellä päivystänyt päätuomari pistää siitä Markku Flinkin aivan oikein istunnolle. Michael Parks kiekko Sportille. Parks viivaan. Tuulola ylivoimaa 30 sekuntia jäljellä. Ja sitten on kiekko maalissa. Se muuttaa suuntaa siitä maalin edustalta. Ja päätyy lopulta verkon perukoille asti. Ville Viitaluoma laukoo. Ja Sport tasoittaa ylivoimalla 1-1. Vaasalaisten illan toinen ylivoima tuo tuloksen. Kokenut Viitaluoma, jolla 6 syöttöpistettä on tilillä ennen tätä iltaa. Hietanen edelleen pysyy Poborazniakilla. Kiekko ja hyvin pelaa vielä vetopaikan siihen. Enosen laukaus ohi maaliin. Komulainen hakee ja kiekko tulee perille ja tulee lopulta maaliin asti. Ja tämä on Sportin 2-1 johto-osuma. Ja voi sanoa, että tulee kyllä ihan oikealle miehelle. Nimittäin sieltä pääsee kurittamaan Sam Poborazniak Jukurien maaliverkkoa. Ja niin hyvä on kyllä tänään ollut miltei jokaisessa vaihdossa. Saman tien Gröndahl vapautuu jäähuaitiosta. Keni Karalahti laukoo! Ja 2-2! Keni Karalahti laukoo ja siellä on myös Joonas Kalliola. Tätä mennään videolta tarkistamaan. Mennäänkö korkeaa mailaa tutkimaan? Nimittäin Kalliola oli siellä kulmalla, maalin kulmalla ohjaamassa tuota Karalahden laukausta. Jukurin maalilaulu soi joka tapauksessa Mikkelissä, mutta odotellaan, mikä on videotarkistuksen jälkeen tämä ratkaisu. Tästä se nähdään. Kiekko Roineelta Karalahdelle. Karalahti laukoo ja ei kyllä näytä tuon perusteella korkealta. Kestää aika kauan ja nyt se tulee se ratkaisu ja keskelle näytetään aivan oikein, joten peli on 2-2. Sen Gröndahlin jäähyn päättymisestä, eli sama mylläkkä vielä oli käynnissä, kun tuo 2-2 maali tuli. Ja nyt on sitten 3-2! Ville Leskinen Teemu Suhosen tarjoilusta. Ja tässä ei todellakaan kauaa nokka tuhise. Vain 4 sekuntia ehtii kulua tuolta Sportin rangaistusta, kun Ville Leskinen laukoo Jukurit 3-2 johtoon ylivoimalla. Hietanen viivalla. Hietasen edessä on Kiviranta ja Kiviranta saa vielä jatkettua Parksille. Vieläkö Parksilla virtaa riittää? Kiertää! Oi, kiertää maalia. 25 sekuntia jäljellä. Poborazniakin mailasta kiinni pitämisestä tuomittua jäähyä. Rajaniemi. Oi, kun kiekko pomppii! Ja 3-3! Se on todellinen kenttämiehen erikoinen ja Erik Riska pääsee nauttimaan siitä. Näitä harvoin näkee, mutta aina silloin tällöin, kun päädystä pomppaa kiekkot maalin eteen ja maalin tyhjä maali ammottaa. Ja siitä tasoittaa Erik Riska alivoimalla pelin 3-3. Julius Vähätalo enää rippeet ylivoimasta jäljellä. Vähätalo tulee vauhdilla ja 4-3. Voi, mikä maali nyt toiseen päähän. Julius Vähätalo tekee ensimmäisen maalinsa sitten viime tammikuun. Ja katkaisee 26 ottelun maalittoman putkensa. Julius Vähätalo tekee ensimmäisen maalinsa Mikkelin Jukureille. Ja tekee sen aikamoisen herkulliseen paikkaan. Vie kotijoukkueen 4-3 johtoon.